Miakkailun maailmassa, jossa jokainen pieni liike on merkityksellinen, on vertauskuva energiatehokkuudelle. Mitä parempi miakkailija on, sitä tehokkaammin hän tekee kaikki liikkeet. Miakkailu opettaa meille, että tarkkuus ja tehokkuus voittavat tuhlailevuuden. Aivan kuten miakkailussa, missä pienet, tarkat liikkeet ovat ylivertaisia, energiatehokkuus perustuu toiminnan optimointiin ja energian harkittuun käyttöön. Miakkailu ja energiatehokkuus verrastuvat entistä tiiviimmin toisiinsa, kun tutkimme uusiutuvan energian maailmaa. Miakkailu vaatii sopeutumiskykyä, aivan kuten energiajärjestelmän tarvitsee sopeutua hyödyntääkseen uusiutuvan energian voimaa. Kenties tärkein yhteys miakkailun ja energian välillä näkyy käytännön valinnoissa, joita ovat esimerkiksi vanhojen varusteiden kierrättäminen ja lahjoittaminen seuralle. Valintoja tehdään myös harjoitusten jälkeen, esimerkiksi portaita suosimalla. Paras tapa opettaa on aina näyttämällä esimerkkejä. Energiatehokkuus on konkreettinen osa miakkailua ja siten myös Espoon miakkailijoiden toimintaa. Hyvää esimerkkiä näytetään automaattivaloja hyödyntämällä ja kisareissuilla kimppakyytejä käyttämällä niin, että energiatehokkuus siirtyisi miakkailualueelta myös ihmisten arkeen.